Morjesta morjesta, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa meillä on koeajossa 2009 vuosimallin Toyota Hiluxi. Pikkasen korotettu, vähän isompaa rengasta. Lähdetään ottaen selvää, minkälainen peli tuo oikein on. Kyseessä on tosiaan seitsemännen sukupolven Hiluxi. Sitä on valmistettu vuodesta 2004 vuoteen 2015. 2008 on tullut facelifti ja tää on sitä facelift-mallia. Sitä on pikkasen korotettu ja siinä on pikkasen isommat renkaat alla. Se on vähän makeamman näköinen kuin ihan perus. Hiluxia on tosiaan saanut useammalla moottorivaihtoehdolla. Tää kyseinen yksilö on 2,5-litrainen turbodiesel, 120-heppainen neliveto. Sitä on saanut takavetona ja nelivetona. Sitä on sanonut bensana ja dieselinä, mutta kyseinen yksinä on 2,5-litrainen turbodieseli neliveto. Tätä on saanut tosiaan eri kokoisena tätä Hiluxia. Sitä on saanut silleen, että siinä on takaovet vielä lisänä, silleen, että tuo loppuu tuo hytty tuohon oikeastaan tuo etuoven taakse ja sitten tällä ekstra hytillä, mikä tässä on. Ja tosiaan eri lavavaihtoehtoja on ollut. Tää on lyhyt lavanen. Tämä kyseinen auto on rekisteröity kahdelle, eli siinä on vain etupenkit. Takana siinä on tilaa, säilytystilaa vaikka, no mille, mitä nyt haluaa säilyttää, työvaatteita, kypäriä, semmosia, mitä tämmöisen auton omistajalla yleensä on matkassa. Tää on ihan selvästi työmiehen auto. Jollekin mettäkonemiehelle tai tämmöiselle tää on ihan omiaan, kun pääsee mettässä kulkemaan, pääsee siltä huonoja teitä, talvellakin ei tarvii jännittää, jääkö kiinni. Maavaraa tässä on kohtuu miehekkäästi. Siitä kääpiö voi kävellä ali. Alla sen tosiaan pyörii 285, 75, 15 renkaat. Mä en ihan varma paljonko sitä on korotettu, mutta kurkataan noita koropaloja, niin näette, että paljonko se on noussut vakiosta. Tuon verran. Suurin piirtein tuon verran se on noussut siitä vakiosta. Elikkä... No nyt jonkin verran. Plus sitten mitä se renkailla on korottunut. Mutta lähdetään selvittämään millainen se on oikein ajaa. Onko se ihan hirveä, kun se on korotettu? Vai onko se hyvä ajaa? Lähdetään selvittämään, minkälainen se on ajaa. No niin, nyt ollaan täällä Hiluxin sisällä. Oltaisiin valmiita lähtöön. Tsekkaillaan vähän, mitä kaikkea täältä löytyy. Löytyy perus ilmastointi, siihen säätimet, näytöllinen soitin, löytyy DVD:tä, sitten löytyy Bluetoothia ja muutenkin kaikki mitä tarvii. Sieltä löytyy selkeästi bensamittari, lämpömittari, nopeusmittari, kierroslukumittari. Tää on mun mielestä aika nerokas. Mukiteline on tuossa puhallusräppänä edessä. Sitten täältä löytyy alhaalta lukot, sähköpeilien katkaisijat, varashälytin. Sitten tuolla saa nostettua kierroksia, että se lämpee vähän nopeammin. Valojen korkeussäätö ja sitten valojen pesuri. Polttoaineluukkuja. Sitten löytyy konepeliavaus. Perussähköikkunat löytyy siitä. Tätä löytyy penkin lämmittimet, takalasin lämmitin, virtajutskia täältä pari kappaletta. Keskeltä löytyy vähän tilaa, vepastoa, vaihekeppi, nelivedon keppi. Mutta pitemmittä latinoita lähdetäänpä ajelemaan tällä. Lyödään tuote tulille. Sehän lähtee hienosti. Ota kuormaliina kiinni. Taas ikkunat kiinni, niin kuulee mitä mie höpöttelen täällä. Vähän pienemmälle noin. Joo, tästä on näköjään vaihekepistä vähän kulahtanut tuo nuppi, mutta se ei ole iso juttu. Siitä kytkin toimii, mutta kytkin toimii kyllä hienosti. Joo, lähdetään
Lähdetään ruisaamaan. Ei hirveästi montut näköjään tunnu tässä. Saa olla astetta isompi monttu, että tunnahtaa. Joo. Mihinkäs päin me lähettäis ajelemaan? Käyn vaikka, lähdetään tuonne vasemmalle työntämään ja katsotaan, että mitä sieltä löytyy. Kakkosta tupaa. Vaihteet löytyy kyllä tosi hienosti. Tää on niinku just siinä, missä pitääkin. Just siinä, missä pitääkin. Ja montut ei tunnu, hidastettuja syt ei tunnu miltään. Äkkiseltään kyllä tätä hyvin vääntää kone, mutta ei tää mikään tykki kyllä ole. 120 hevosvoimaa on ollut uutena tässä. Nyt tällä hetkellä 294 000 ajettu. Ja hienosti pelaa. Tää on kyllä tämmönen oikein viimeisen päälle työmiehen auto. Tällä se ostaa justiinsa joku metsäkonemies, kaivurimies, joku metsästäjä saattaisi tykätä tällaisesta. Pääsee sinne mihin pitääkin ja sitten pääsee vielä poiskin sieltä. On nelivetoa, oikeita nelivetoja, lukkoja siihen. Niin. Sitten tuo lava on kätevä, pystyy justiinsa öljykanistereita ja polttoainetta kuskailemaan ja vaikka crossipyörää, ihan oikeastaan mitä milloinkin tarvii. Niin, vaihtuhan se valo, lähdetään pujottelee. Ei se kyllä mikään tykki ole oikeesti. Jos taas mun auto, niin mä ehkä vähän piristäisin tätä. Tosin mulla nyt on muutenkin vähän tämmönen, kaiken pitää olla isoa, näyttävää ja päristä ja liikkuu on vähän paremmin kuin naapurilla. Mutta oikein hyvä on kyllä ajaa, että äkkiseltään vähän mietin, kun on korotettu ja on tämmöset pyörät, niin saattais tämmöstä. Se on aina vähän mitenkin se on toteutettu, että onko se hyvä vai huono, mutta tää on kyllä ihan asiallinen ajaa, että ei kyllä haittaa ollenkaan nuo korotukset. Itse asiassa päinvastoin, tää on itse asiassa aika mukava ajaa täältä, kun näkee tosi hyvin joka puolelle. Tai just semmonen auto, tekis mieleen ajaa tonkin liikenneympyrän yli tuosta, mutta kierretään se nyt tällä kertaa. Tästä on. Lähdetään vaikka tänne päin. Tää on semmonen auto, että meidän pitäisi kyllä mennä johonkin montulle rälläämään tällä, taikka mettätiellä ajaa. Ei tää täällä. Täällä tää ei oo ihan omiaan täällä päällystetyillä teillä, mutta testaillaan nyt vähän tämmössäkin maastossa, että soveltuuko tää tänne. Aika mukava kyllä ajaa, ei nuo, vaikka on tuollaiset nappularenkaatkin, niin ei ne kyllä niinku, ei tärisytä tätä kampetta kyllä, aika mukava. Mut tosiaan, hyvin se kyllä vääntää. Kyllä täällä niinku liikenteen mukana pysyy hienosti varmasti, kyllä niin liikkuu silleen. Mutta vaikka tää on korotettu ja tämmönen aika ronskin näköinen tämmönen kunnon äijäauto, niin tai vähän rokahtavamman mimmin auto, niin. Ja vähän vois piristää kyllä tätä. Australiassahan tästä on semmonen 4-litrainen versio. Mitä se on, 320 hevosvoimaa, kun minä katsoin, että siinä olisi.
Se voisi olla aika mielenkiintoinen. Sitä ei Suomeen ole tuotu, se on ainoastaan Australian markkinoille. Semmoinen olisi hieno päästä joskus kokeilemaan, että miltä se oikein tuntuu. Tämmöiseen peruskruisailuun aika mukava peli. Ei ollenkaan hullumpi. Kyllähän täällä vähän tuntuu, että ajelee korkeammalla täällä. Ja kokeillaan sitä, otetaan vähän nopeammin tuohon liikenneympärille. Ei mennä mitenkään lujaa, mutta se otetaan vähän lujempaa. Että tuntuuko tää korkeus siltä, että tää kaatuu tää auto, vai onko tää vielä ajettava niinku mutkiinkin? Kokeillaan vaikka, puoletaan nyt kuitenkin vähän 50 yleisrajoitus. Työnnetään sinne liikenneympyrää ja ei kyllä yhtään huono. Ihan niin kuin olisi normaalilla henkilöautolla mennyt. Aivan hyvä. Sisätilan melu ei ole mikään ihan hirveä. Mulla on nuo takaikkunat tosiaan auki tästä, että täällä pystyy olemaan, kun mä evitti ilmastointia huuvattaa hirveän lujalla, ettei se pilaa tätä ääntä ihan täysin. Mutta antaa nyt takaikkunoitten olla, niin ei ole mikään ihan hirveä sisätilan melu, eikä niinku rengasmelukaan ei ole paha, vaikka on tommoset mörkärenkaat tuossa alla. Kyllähän ne nyt siis pitää erilaisen äänen. Aika makea keltainen Porsche tuolla. Aika makea. Mut joo, tosiaan pääs tänne isommalle tielle. Vaihdetaan vitoselle. Kyllä siinä vähän on tietysti tämmönen jyhkeitten isojen renkaiden ääni, että jos sinä nalkuttava muija on vieressä, niin ei ihan ehkä jokaista huutoa kuulu, mutta sehän on vaan plussaa. Ratista voi pitää kädet irti ja ei. Vähän tietysti tärisee, mutta ihan johtuu renkaasta. Se on parikin Porschea tuolla. Ei ollenkaan hullumpi. Ja jotenkin, siis tää on jotenkin siistiä, kun tää on korotettu, niin tää on tuntee olevansa asteen korkeammalla. Ja vähän jyhkeämpi meininki kuin ihan vakiossa. Vakiokorkusessa. Kyllähän niin jos ihan rehellisiä ollaan, niin tää autohan on ihan parhaimmillaan jossain 80-90. Ei tuolla 100 jälkeen, se ei ole niin. Se vähän kärsii tuo ajettavuus. Mutta ei se nyt paha oo, mutta kyllä tällä 80-90, niin tää on parhaimmillaan. Hiluksi on nyt tosiaan siinä ruudussa. Jos olisi vähän edempänä, niin itse asiassa aika paljonkin edempänä, niin se mahtuisi ihan täydellisesti siihen ruutuun. Siitä piste Toyotalle, että verrattuna meikäläisen Dodgeen, että tämmöisen pystyy omistamaan myös kaupunkilainen. Totta kai sitten taas kun verrataan Dodgeen tätä, niin Dodge mulla on, mun Dodge on sitten taas pitkälovanne ja tää lyhytlovanne, jotenka piste taas pois Toyotalta. Pitkälovaten Toyota ei mahdu ruutuun yhtä laillakaan. Varmaankaan. En tiedä, täytyisi kokeilla. Jotenka ei voi sanoa sitten taas, että mahtuuko se pitkällä vaan yhtään sen paremmin. Peilit tässä Hiluksissa on aika hyvän kokoiset. Ne ei ole liian pienet eikä liian isot. Niistä näkee aika hyvin peruuttaa. Ja sitten jos tästä pitää jotain haukuttavaa etsiä, niin tässä kun pitäisi peruuttaa nyt taaksepäin, ja nyt kun mä käännän päätäni, niin tää niskatuki peittää ton ikkunan tästä meikäläisen paikalta, kun kahtotaan tonne. Jotenka tuo näkyvyys on aika onneton tossa. Totta kai sitä peilillä pystyy paikkaamaan sitä, mutta se on vähän miinus. Sinne pystyy jäämään aika paljon kaikennäköistä taakse. Mutta muuten näkyvyys täältä Hiluksista on todella hyvä. Sisätilat tässä Hiluksissa on kuitenkin tämmöset aika hyvät. Tässä kun istuu ihan aikuinen ihminen, niin tuohon viereen mahtuu toinen samanlainen, olematta kuitenkaan liian ahdasta. Käydäänpä vielä vähän ajelemassa tällä ja sitten katsotaan paljonko tähän maksaa vakuutukset ja verot.
ja mitä tää kuluttaa. Kaiken kaikkiaan tää Hiluxi on ihan miellyttävä kyllä ajaa. Parhaimmillaan tää on justi se 8-90 kilometrin tuntinopeudessa. Mikään tykki tää ei ehdottomastikaan ole. 120 hevosvoimaa ja 320 Nm. No, se riittää tavalliseen ajoon ja se riittää siihen, mihin tää on tehty. Jos tästä nyt haluaisi jotain niinku kiihdytysautoa, niin kyllä aika paljon joutuisi tekemään. Mutta tällaisenään tää riittää kyllä oikein loistavasti siihen käyttötarkoitukseen, mihin tää on tarkoitettu. Montut tällä ei tunnu niinku ei millekään. Tällä on niinku, siis jos on huonoja teitä ja tämmösiä paljon, niin ehdottomasti tällainen se olla pitää. Kokeillaan se jotain ihan kunnon lähtöpästä. Joku 10-12 sekuntia en olla se 100. En ole yhtään tarkistanut kyllä, mitä se oikeasti on, mutta sellaista lukemaa voisin epäillä, että se on. Otetaan tuohon 40 ja työnnetään tuohon Ei tunnu niinku ei millekään. Ehdottomasti. Jos haluaa jossain mettäteillä hurjastella, missä on huonoja, voi olla monttuja ja muita, niin tällainen se olla pitää. Tää on semmonen auto, että tällä kun ajelee, niin pikkuhiljaa rupeis toivoa jotain zombimaailman loppua. Vois jyräillä zombeja tällä sitten, niin se on siistiä. No niin, nyt on käyty eilemässä Hiluxilla tuossa ja täytyy kyllä sanoa, että aika hyvä pelihän tuo auto oli. Vääntöalue siinä on tosi laaja. Jo 1600 kierroksen kohdalla siellä on käytettävissä 300 newtonia. Ja se on tosi hyvin käytettävissä koko ajan se vääntö siellä. Vaikka sen teho ei ole kuin 120 hevosvoimaa, se riittää siihen ihan hyvin tommoseen tavalliseen ajoon. Pysyy hyvin liikenteen mukana ja varmasti pääsee metässäkin sen, mitä sillä tarvii. Mutta sitten jos sitä haluaisi vähän virittää, niin taivas on rajana. Mä ainakin pistäisin sinne vähän lisää potkua. Tuossa aikaisemmin epäili, että se 0-100 tuolla Hiluxilla taittuisi johonkin 12 sekuntia. Tehtaan ilmoittama lukema on näköjään 15 sekuntia. En tiedä. Kyllä se varmaan... Voi olla, että menee nopeamminkin, mutta... Varmaan pitää aika hyvin paikkaansa. Kaupunkikulutus Hiluxissa on tehtaan ilmoittama 10,1. Matkassa sen pitäisi kuluttaa 7,2 ja yhdistetty kulutus on 8,3. Ei silleen hirveän paha. Ajoneuvoverotussa autossa on 445 euroa ja 30 senttiä vuoteen. No sekään nyt ei ole sinällään hirveän paha. Pelkkä liikennevakuutus tuohon autoon minun tiedoilla, 27-vuotias mies Espoosta, 284 euroa ja 98 senttiä. Osakaskojen liikennevakuutus 374 euroa ja 26 senttiä. Täyskaskojen liikennevakuutus 899 euroa ja 34 senttiä. Ei sinällään ihan hirveän paha. Tarvinkohan mä Hiluxi? Käydään sitten plussat ja miinukset siinä autossa. Plussana mä pidän, se on aika hyvän näköinen. Varsinkin nyt kun sitä on korotettu ja on vähän justiinsa karjarautaa siinä ja on lavakaarta ja tällaista. Väri on tosi kiva. Se on pikkasen paremman näköinen kuin ihan originaali. Niin. Ulkonäöstä ehdottomasti pisteet. Se on hyvä ajaa, vaikka se on korotettu, se ei ole yhtään pilalla. Se on just hyvä. Näkee vähän vielä paremmin muiden autojen yli kuin normaalikorkoisella. On vähän semmonen pikkasen parempi fiilis sillä, kun on pikkasen korkeammalla. Ja onhan se nyt älyttömän paljon paremman näköinen tolleen korkeana.
Oikeastaan ainoat miinukset, mitä mä keksin siitä tälleen niin kuin äkkiseltään, on justiinsa tuo, että kun oot tuossa kuskin paikalla, kurkkaat taakse, niin pelkääjän niskatuki peittää sen ikkunan sen verran vahvasti, että siitä ei hirveän hyvin näe. Mutta peiliä kun tsekkailee, no problemos. Toinen huono puoli, tää liittyy kyllä korotukseen ja noihin renkaisiin. Sitä pitäisi korottaa pikkasen lisää, taikka sitten niin kehitellä tuota puskuria vähän erilaiseksi. Koska tietynlaisessa kulmassa, kun se nyt sattuu tulemaan johonkin, on pikkasen kallellaan, ja jos renkaita kääntää liikaa, niin se ottaa tänne puskuriin tuo rengas. Mutta sitähän voisi pikkasen vielä nostaa, taikka sitten leikkaisi täältä tätä sisälukasuojaa vähän sen pois. Muuten ihan älyttömän hyvä auto. Tykkään. Ei pahat käyttökustannukset semmoselle, joka tarvii nelivetoautoa ja lava-autoa. Ihan huikea hyvä vaihtoehto. Ja jos mulla olisi hiluksi, niin ehdottomasti korottaisin ainakin tämän verran. Ehkä vielä pikkasen lisää. Mutta joo, eiköhän se hiluksi rupea olemaan nyt kokeiltu. Heittäkää tonne kommentteihin alas, että mitä tykkäsitte videosta ja mitä tykkäsitte hiluksi. Kannattaa napata kanava tilaukseen, näitä koeajovideoita saattaa nyt tulla vähän tiuhempaan tahtiin ja kaikennäköistä auton sisältöä on muutenkin tulossa. Mutta ei mitään, nappaa tosiaan kanava tilaukseen, videolle peukku, me nähdään ensi kerralla, morjesta!